Hei kaikille! Unohdin edellisestä vlogista nämä seuraavat pätkät, niin halusin nyt näyttää nämä vielä. Nämä tapahtui siis päivää ennen kuin mä aloin kuvaamaan. Eli näette nyt seuraavat klipit ja sitten kerron, koska siirrytään seuraavaan päivään. Joten nauttikaa vlogista. Tervetuloa! Nytkö vaan? Hei! Ciao, ciao! Meillä täällä pieni palaveri. Suunnitellaan kesän iso juttui tulossa. Mä näytän niin vitun turvalta. Tää näytät hyvältä. The main bitch. Hurraa! Tää on vlogi. Mä vlogaan nykyään taas. Ainakaan sä et hävikään niinku haluut tunteista mulle puhua. Ainakaan sä et ajattele katsella suunnassa niinku asulla. Ainakaan sä et. Mikä ihana auringonpaiste. Vihdoinkin. Ehkä vähän silleen kesäfiilistä, että toppatakki. Mutta on täältä farkkushortsit. Kävin nyt kuunnelmassa myös tänään tulee 2 hyvää biisiä. Alkaalta tulee Number One päivä. Mulla on täällä. Ja sitten Alma Alanko tulee tuo ainakaan sä et. Ne tulee tänään, niin kävin siellä kuuntelemassa vähän musiikkivideota. Ja nyt kiireellä kotiin. Mun täytyy lähteä kohta seuraavaan etappiin. Niin ei vittu tuolla mun spora. Kerkeenkään mä siihen. No mä tulin kotiin, pakkasin kamat. Huomenna täytyy siivottaa, alkoi täällä vähän törkystä. Mut joo, nyt olen lähdössä yökylään. Ja nyt alkaa sitten tää suunniteltu vlogiosuus, eli tossa oli edelliseltä, ja nyt sitten tää on lauantai, eli DJ:n My Day. Hyvää huomenta. Tänään tervetuloa seuraavaan DJ:n My Dayta. Eli tää on tämmönen niin nyt perus DJ, mutta tää on nyt tämän päivän Soffe DJ:n, DJ Soffen My Day. Kaikki mun DJ-keikat ei ole tällaisia, eikä ala tälleen, mutta tää on nyt tämän päivän. Tänään on tosiaan lauantai, tänään on Bryggerissä keikka, Euroviisukeikka. Ja täällä just valmistelen. Heräsin 7, ihan silleen ilman mitään herätystä, joten päiväunet on paikallaan, koska tulee pitkä ilta. Kello on nyt 9 aamulla. Ja mä täällä sain siis yöllä idean, että mä miksaan Euroviisu-intron Azealia Banksin Ny Bottega. En tiedä, missä tää nyt tuli mulle päähän, mutta mä halusin nyt miksata. Mä en ihan varma, että kuulostaako tää hyvältä. Niin niin en tiedä. En osaa sanoa, kuulostaako hyvältä, mutta toivottavasti kuulostaa hyvältä. Mä nyt kuvaan tämän. En laita sitä tähän vlogiin, koska en halua bännejä, mutta kuunnellaan. Tää tosiaan keikka alkaa 9, niin mulla on tässä siis ihan hyvin aikaa, 12 tuntia vielä aikaa. No ei ihan niin paljon. Siis tein aamupalakin, mutta en ole sitäkään syönyt. Varmaan tunti sitten tein ton, niin se on tuossa istunut. Tässä ei ole kärpäsiä muuta. Täällä kärpäset myllää, mutta voisin nyt treenaan tämän vielä yhden kerran ja sitten mä syön. Ja sitten voisin editoida edellisen vlogin ja sitten vähän järjestellä iltaa. Ja tervetuloa seuraamaan DJ My Dayta, että miten mä valmistaudun keikkaan. Niin yksi tälle nyt heti alkuseltaan, niin yksi miten mä valmistaudun keikkaan on, että mä mulla on täällä biisilista, mitä mä oon ladannut, ostanut biisejä ja sitten ja sitten mä laitan tänne nämä cue pointsit, mä laitan ne aina oikeaan järjestykseen, koska mun mielestä on kiva keikalla, varsinkin jos on tämmönen lyhyempi keikka, niin kiva laittaa ne oikeaan järjestykseen, mikä kuulostaa hyvältä minkäkin laulun jälkeen. Ja näin. Tässä menee siis tunteja, useita tunteja, päiviä menee siihen, että saa tämmöisen valmiiksi. Tai no silleen
useita tunteja saa kulumaan. Mä oon perfektionisti ja mä tykkään hioa näitä, mutta joo. No niin, nyt kuunnellaan, en tiedä kuulostaako hyvältä. Heipistä hei, mä oon nyt saanut vlogin editoitua, se tuolla kohta pärähtää linjoille. Joten tää nyt ei varsinaisesti DJ:n My Day, mutta tämän päivän My Day kuitenkin. Kello tulee kohta 2, niin kohta täytyy mennä päiväunille, syödä sitä ennen ja sitten alkaa laittautua iltaa varten. Nyt tein vähän nuudelia ja katson The Office ja sitten otan päiväunet ja sitten aloitan. Sitten mun täytyy vielä kerran soittaa toi setti läpi, katsoa, että kaikki on checkissä ja sitten mä otan päiväunet. Ja sit suihku, get ready ja done deal. No niin, nyt on vlogi ulkona, menkääpäs katsomaan se. Ja mä oon täällä kuulkaas ollut tosi ahkera. Oon tosiaan nyt viimeistellyt Euroviisu-biisilistan. Soittolistan, no en soittolista, koska ei se tule soittolistana, mutta you know what I mean. Tää on nyt se settilista, mitä soitan. Ja kävin siis kaikki läpi. Täällä on mä oon laittanut nämä cue points, että missä kohtaa pitää mitäkin kohtaa vaihtaa ja missä kohtaa tehdään mitäkin, niin ne on nyt tehty. Ja siirsin ne tossa mun muistitikku. Tämä on siis minun tärkein työväline, niin ilman tätä ei ole musiikkia, niin tästä täytyy pitää huolta. Tää jää tänne, mutta sitten otan tän tuolla mun kuulokkeiden adapteri ja sitten vielä kuulokkeet täytyy ottaa. Ei siinä sitten muuta. Voidaan yhdessä pakkailla sitten mun laukkuneena. Joo. Nyt on päiväunien aika. Ajastettu päiväuni. No niin, nyt on kasvomaski naamalla. Tämmönen kosteuttava joku ruusun tuoksunen. En tiedä tekeekö tää hyvää, mutta kuitenkin tää on nyt kasvoilla ja nyt otetaan pienet päiksyt. Heräsin. Joskus mä oon kyllä siis olen puhunut täällä tosi monta kertaa unettomuudesta ja siitä, että mä en pysty nukkumaan. Nukahtamisessa ei ongelmaa, mutta siinä nukkumisessa ongelmaa. Anyway, mä oon siitä kiitollinen ja mä nyt koputan puuta. Koska päiväunet multa aina yleensä onnistuu. Jos mulla on hirveä darra, niin ne ei onnistu. Se on ainut kerta, milloin ne ei siitä ei tule mitään. Mutta ei ole semmoista tällä kyllä pitkä aikaa ollut. Onnistui, siis nukuin tasan tunnin. Ja mä en tiedä mun elimistä tai mun pääkin silleen, mä heräsin 3 minuuttia ennen herätystä, mulla oli tunnin herätys, niin nukuin siis tosi hyvät päiväunet. Nyt äkkiä suihkuun ja sitten laittautumaan ja sitten kohta kello tuleekin jo sitten 5. Tai siis kohta kello tulee 5 ja sitten mun täytyy 8-ish olla siellä. Ja jos nyt silleen 3 tuntia tasan aikaa, niin kyllä tässä on siis tosi hyvin aikaa, mutta haluan laittautua silleen rauhassa, ettei tule kiire, koska kiireessä ei ole kiva tehdä yhtään mitään. Mut joo, semmoiset päiväunet on tosi tärkeitä, koska tosiaan tänäänkin heräsin joskus 7 aamulla, niin sen takia oli tosi tärkeät, koska tänään NS-työt loppuu joskus 3 aikaan, niin enhän mä olisi mä olisin ollut tosi väsynyt sit, jos en olisi saanut näitä pikku diskopäikkäreitä, niin nyt suihkuun. Valmistautuminen iltaan alkakoon. Suihkussa käyty. Askartelin mun mekosta vielä tällaisen. En tiedä näyttääkö toi hyvältä päällä. Ja korkkasin tämmösen blendin Lemon Twist alkoholittoman, koska sille en halua juoda vielä alkoholia. Sitten vasta viiniä vähän siellä. Ja näin.
mulla ei ole vaatteita, niin en nyt voi näyttää itseni peilistä, mutta kohta alkaa meikkaaminen. Hei, mä oon täällä laittautunut ihan täyttä häkää. Tässä ei nyt hirveästi kerännyt My Dayta tekemään. Tai no siis, en ole siis mitään muuta tehnyt kuin laittautunut ja kuunnellut musiikkia. Ja nyt syön vähän leipää, koska Bryggerissä on tosiaan bileet, niin uskon, että siellä on, tai siis mä tiedän, että siellä on ruokaa. Tässä on illan asu. Sama asu kuin siis eilen ja edellisessä vlogissa, mutta siis mä laitoin tähän tämän höyheneen, niin tästähän tuli siis uusi asu. Aika kiva. Ja joo, tässä tällaista nytten. Odottakaa, siitä ihanaa olla siis kerrankin ajoissa valmis. No niin, nyt mä voisin tehdä pienen tällaisen DJ-laukun esittely. Tää nyt hirveästi eroaa normilaukusta ja tääkin on vaan siis keikkakohtainen, koska joskus mä otan koneen, joskus täytyy olla oma dekki. Tällä kertaa ei tarvitse olla kumpaakaan, vaan siis kirjallisesti tikku ja kuulokkeet. Mutta aloitetaan huulipunalla. Mulla on YSL Rosewood. Tää on mun lemppari huulipuna. Sitten mulla on tietenkin valo, koska täytyy ottaa hyviä kuvia. You know. Sitten mulla on tosiaan itse kuulokkeet. Ja sitten, mikä tärkein, niin kuulokkeelle tämä tällainen adapteriasia, joten sen nyt laitan heti kiinni, koska muuten se unohtuu. Ja sitten karkkia, jos tulee ihan hirveän huono olo, verensokerit laskee, niin mulla on täällä 3 karkkia. Ne voi sitten napata siinä, kun soittelee. Siis ne on aina mulla mukana, mutta en ole ikinä muistanut / tarvinnut, mutta hyvä olla varmuuden vuoksi passi, henkkarit. Sitten mulla on wet wipes, tämmösiä niinkään. Nää on NS-alkoholia, eli nää putsaa, ja sitten mulla on tämmönen käsidesi suihkutettava, missä on vähän tuoksua. Niin se on tosi kiva. Mulla on harja tai kampa, missä on peili. Hieno. Ja sitten mulla on täällä toinen tärkein, tai oikeastaan siis tärkein. Eli mun muistitikku. Perusmuistitikku, tämmönen aika iso, 32 giganen. Sitten mulla on hajuvesi, sample. Voi sekä laittaa toisen hajuveden vielä, jos tää alkaa kyllästyttää. Tää on Charlotte Tilbury Joyforia tuoksu. Sitten huultenräjäyskynä. Tää on W7 Lip Twister sävyssä Rioja. Ja sitten käsirasva. Tää on mun DJ-laukku. Ja tää on mun laukku tosiaan mun sisko virkkasta mulle. Sitten mä laitoin itse tähän tommoseen pienen rusetin ja sitten kiinnitin tämmöiseen toisesta laukusta niin tällaiseen. Niin tänne mahtuu siis kaikki tosi hyvin. Mut joo, semmonen DJ-laukun sisältö. Voisin laittaa myös bonpulan tänne. Ja missä on? Bonpula ja sitten sytkäri. Koska molempia varmasti tulee tarvitsemaan illan aikana. Ja sitten tosiaan laitan vielä yhden hajuveden tonne. Mutta joo, tässä nyt tämmönen, kello tulee kohta 8, niin täytyy tästä hipsiä pikkuhiljaa tonne paikan päälle, koska 9 alkaa bileet. Mä haluan mennä aikaisin, koska jos sattuu niin, että tää tikku ei toimi, niille dekki ei toimi tai jotain, niin sitten mä kerkeen vielä tulee takaisin kotiin, se on onneksi sen verran lähellä. Mutta ei ole ikinä semmoista käynyt, mutta aina voi käydä nyt, kun on mahis varautua pahimpaan, niin miksi ei varautuisi vielä pahimpaan. Mutta joo. Jännittää aika paljon, mutta ei niin paljon, mitä normisti jännittää, koska mä tiedän, että jengi ei tule kuuntelemaan mua, mikä on silleen siis. Toisaalta se on silleen ärsyttävää, koska haluaisin olla päätähti, mutta sitten toisaalta se on myös tosi helpottavaa silleen, että mulla ei ole mitään paineita, että mun ei tarvitse soittaa mitään megamixia, vaikka mä kyllä siis soitankin, mutta silleen. Kyllä tiedätte, tää on nyt vaan tämmönen niinkön hauska tilaisuus, mihin menen soittamaan, ei mun oma keikka, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Mutta silti on tosi innoissani ja se on toisaalta hyvä, että ei jännitä niin paljon, koska sit nauttii paljon enemmän siitä alusta. Kyllä mä oon aina näyttänyt keikoista, mutta se alku on aina hirveätä, kun jännittää niin hirveästi. Mutta joo.
voisin tilata tästä itse asiassa taksin pikkuhiljaa, niin ei tuo sitten kiirus. Aini ja lasit unohtu. Ne vaan laitan varmaan päähän tai sit, no joo, mä laitan ne päähän hetkeksi. Ja sitten se on kiva sitten jossain kohtaa vaihtaa vähän luukkia. Nyt mä hyppäsin taksiin ja mä olen matkalla pääpaikalle laukkuni kanssa. Mua vähän jännittää nytten. Aika paljonkin jännittää, mutta tästä tulee hyvä, tästä tulee hyvä. Siis tosi hyvä, että olin ajoissa, koska menin paikan päälle ja siellä oli tekniikan ongelmia, ei pysty soittamaan tikulta. Niin nyt sitten olen menossa kotiin hakemaan ton mun tietokoneen ja oman dekin, niin voi sitten soittaa niistä. Et semmoista. Mä luulen, että siellä olisi ollut siis valmiina DJ-pöytä, mutta ei ollut. Kohta lähtee. Ja siis kohta mä peidän tää ulos. Homma saatiin hanskaan ja nyt alkaa show. Siis Henny, nyt oli pohjanoteraus. Siis mä oon menossa kotiin. Kello on 8:30, melkein ehkä 9. Siis mentiin. Oh my god. Siis tänään on maanantai. Hyvää huomenta. Dayin My Day päättyi siihen, että paikan päällä oli aika paljon sähläystä, mikä ärsytti, joka pakotti mut juomaan vähän viiniä. Ja siis mä päädyin jatkoille. Mä olin joskus 9 aikaa aamulla eilen kotona. Yli 2 vuotta sitten mä oon viimeksi ollut jatkoilla. Ja nyt taas siis mä meinasin eilen kuolla. Meinasin soittaa 112. En oikeasti soittanut. Mutta siis tuntui siltä. Mulla oli niin paha darra, että tuntui siltä, että on pakko soittaa 112, koska mä luulen, että mä kuolen. Ihan hirveetä. Siis koko päivä meni siinä. Ei siis niinkään. Alkaa käydä jatkolla, en suosittele yhtään. Mutta siis oli kyllä siis tosi kiva ilta. Sitten pettymyksen jälkeen Erika ei voittanut Euroviisuja, mä voin uskoa sitä. Mä olin ihan varma, että voitetaan. Mä ajattelin, että joo, done deal, että me voitetaan. Ei voitettukaan. Tänään on maanantai tosiaan. Voi vittu! Joo, semmonen My Day tosiaan. Oli tosi kivaa, mä rakastan soittaa DJ-keikkaa, puukatkaa mut, jos teillä on jotain juhlia, jos te olette ravintola-alalla, puukatkaa mut. Mä lopetan tää vlogin nyt tähän, koska tää oli vaan siis tää DJ:n My Day. Ei tässä sen enempää. Ja me palataan asiaan ensi kerran, kun tuutte Soffen kanavan alle, joten siinä asti heippatii. Bye!